Jaa, mitataanpa tuo kampikammion tilavuus tulevaisuuden virityslaskelmia varten tässä vaiheessa valmiiksi. Pikkusen sieltä kerkesi tulla läpi pakohakon kautta, mutta onpa nyt joku karkea mitta kuitenkin olemassa. Lukkolangit, laitetaanpa lukkolangit. Tässä on tämä bensahana vähän tämmönen kötöstelmä, mikä piti viime kesällä äkkiä tähän touhuta, kun mulla oli tämmönen tarvike RD Yamahan hanaa. Ja tästä tuli vähän semmoista epäilystä, että tämä ei riittävästi virtaa. Niin nyt olisi tämmönen 3D tulostettu vähän siistimpi tuo letkulähtö. Tässä on tämä bensahanan tuo suodati laitettu. Mutta nyt vaan mietin, että laittaisiko kuitenkin tämän bensahanan vielä ja testaisi uudestaan, koska nyt täällä isossa suodattimessa on tuommoista alumiinimujua näyttää olevan, niin että olisikohan se ollut vaan sitä, että tämä oli vähän tukossa tämä suodati. Kaikista helppo olisi vaan laittaa tämä nyt paikalle ja kokeilla, että sitä laittaisi paikalleen ja mittaisi vähän mitä se virtaa ja sitten tarkistaisi, että mihin se mahdollisesti riittää semmoinen bensamäärä. Mitäs jos laittaa tämän paikalle ilman tätä suodatinta ja laittaa semmoista pikkusuodattimet tänne letkuun. Pitäisiköhän kokeilla semmoista. Mitä sinä voi käydä? Mennäänkö kaikki perseelleen? Neula on puolessa välissä. Nämä neulat hyvinkin sopimattomat tähän. Nämä on jostakin moottorikeikasta. Mutta nyt ei ole muita laittaa, niin pistetään nämä paikalle. Ja joustot on joku katkassu. Elikköhän pitänyt kelekkaa saada vähän jäykempi kaasut. Nikkaroin tuommoiset äänenvaimentajatkin. Niitä on katsastuksessa vähän kaipailleet. Vielä pitää pistää villat sisään ja tämä päätypalikka tänne asentaa ja niitä ottaa sitten kiinni. En tiedä, pitääkö tähän EU:n pakokaasudirektiivin tunnukset laittaa ja melunrajoitusdirektiivin tunnukset tähän kanssa. Ne on muuten Euroviisun ja semifinaali tänä iltana. Jos on tunnin päästä. Jokohan se Suomi taas voittaa. Eihän siitä ole 20 vuotta kun viimeksi näin. Ja mahtaakohan se Linda mennä kyykkyyn. Silloin varmasti voitto tulee. No niin, EU-hyväksynnätkin on tänne merkitty. EU MAF 77.
tulee tämmösiä umpinaisia niittejä, niin nämä lienee aika hyviä tähänkin käyttöön. Riittääkö se yksi niitti? No niin, sehän Suomi pääsi Euroviisun semifinaalista jatkoon, vaikka vähän jäi kyllä Lindalla se kyykky puoleen väliin. No niin. Mä nikkaroin tämmöset Halapis EGT-anturitkin tähän. Mutta ei oo kyllä luotto hirviän kovaa näihin, että kestääköhän nämä ajaa yhdestikään lämpimäksi. Tuli vielä umpiantureilla, mutta jos nämä mitenkään tässä menestyy, niin pitäisi hankkia semmoista open tip anturit tuonne. Kyllä se Linda varmaan kyykkää kunnolla sitten semifinaalissa ja Pete ja Linda vie Suomen voittoon Euroviisussa. Kroatia on kyllä oikeasti hyvä biisi, mutta se on vähän semmonen, että eihän Euroviisussa mennä pärjätä sen. Kävikö niin ihmeellinen mäihä, että edes tippas. Jätetään vähän moottorisaaliin. Mistähän se tippasi ensimmäisenä, kun väännetään tuotosta auki. Sinne lähti menee. Joko on kampikammia täynnä bensaa. Ei ne vissiin ihan solokena holova kuitenkaan. Kävikö ajaa? Kävi. Kyllä se tällä toisella. Kaasupohjassa toimii molemmilla, mutta pintakaasulla se toinen. Joo. Mennään sammua ja tuksuttelee. Tuo vissiin kannattaa tuon luistimen kanssa laittaa kiinni. Paremmin ehkä vähän. Joo. Tuo on härskin näköinen peli. Mikähän vittu se on? Toimi huonommin kuin... Jotakin vuotaa. Häh? Jotakin vuotaa. Pako-osarjasta tulee. Joo, se kävi nyt semmonen homma, että jäi tuo imu päälle, niin sehän oli mennäs tukehtua tuonne ja se on bensaa, mitä se Että meniköhän siinä tulupat nyt, kun se ei sitä alkanut enää käymään, vaikka otti imun pois.